Terve, Emppu täällä TF3 parissa. Tää on jakso 2. Tai no, jakso 3, jos se lasketaan se video. Mut en mä usko. It's out. I hope that cook is as good as his word. Mä en nyt ihan pelaa niin kuin on tarkoitus. On tarkoitus olla hiljainen ja tappava. Mä oon äänekäs ja tappava. Ne. Sekin voidaan laskea. Tässä on jotakin ainakin mitä voi varastaa. No vartijat ei tajua mitään. Mä pääsin linnan sisällä. Tässä on haltipotion. Nyt mä oon sisällä. Tuolla on vartija. Täällä nukkuu joku. Don't open it. Mama. Noin. Toinen pois pelistä. Mä muistan nyt miten nämä lukot avataan. Apua. Vartija. Mä voisin käyttää tätä niin kuin mä yleensä ampua tätä päähän, mutta... Mä tain kerrankin olla... Mä en oikein tykkää tappamisesta. Musta vaan tuntuu pahalta, vaikka ne on kyllä peli. Okei. Sosen. Ja timantti. Kukaan ei saisi nähdä mua. Mulla on aavistustakaan mitä mä teen. Tossa on soihtuvartija, ne on aika pahoja. Niillä on soihtu kädessä. Jos ei oo paha, niin mikä? No mä joudun ampua. Eikö se lähtee vekeen? Vitsikö tässä on miekkaa? Tässä on vaan veitsi. Funny noises around here. Miten tää heitetään? Aha! Ho there! Somebody sneaking around? Okei, mä en oo ehkä ihan paras tässä hommassa. I'll just have a quick peek by those crates. Mä en voi puukottaakaan sitä, koska se on... Just come on out so I can fight you. No mä oon aika pahassa paikassa. Voit kyllä vaan lyhyitä jaksoja. Tuolta pääsee toiseen osaan tätä linnaa. Mitä mun tehtävät niinku on? Nyt mä muistan miten tää toimii. Mun ei edes tarvitse olla täällä.
Ai niin, mutta jos mä menen tonne, niin mun kuvaus menee vekeen, niin mä tutkin tätä aluetta vielä vähän. Kohde ei epäile mitään. Paitsi jos se kääntyy tänne päin, niin mä oon kuollut. Mutta no ei sillä aseta. Haija! Mä tykkään tehdä näin. Kyllä. Tuo vasta näkee mut ihan selvästi. Tai sitten ei, se on kännissä. Did I just... Tyhmä vartija. Time to die, you! No voi. Se näe mua. What? Gone! Stupid. No nyt mulla on valopommeja. You know I'll f you sooner or later. Voiko se nyt vaan lopettaa? Mun pitäisi tehdä joku hämäys. Ai niin. Hämäys. I catch you, Caffer. You're gonna be sorry you pulled this. Kuuliko se edes sitä? Nyt niitä on 2. No, no. My eyes! Haha. Where's the... Dang. Se meni hyvin. Oh boy. Who's that then? Ei täällä ketään oo. Sinun paikallinen varas. Better check by the table. Häh? Was that supposed to hurt? Was that supposed to hurt? Näin sitten. Lukittu ovi. Äkkinen kun ne tulee tänne. Miksi tää laatikko siirryy? Siirry nyt. Fysiikat ei toimi oikein tässä. Nyt mä lennän. Mun pitäis pystyä siirtämään tätä laatikkoa. Mut se ei siirry. Koska syyt. Tää musiikki ei enää oo kiva. No niin. Nyt mä saan siirtyä sitä laatikkoa. Nyt lagi. Okei, mä ehkä joudun lopettakaa. Tää ei... Tätä. Mä oon täällä ylhäällä. No niin, nyt. Mä varastan tän taulun.
Se oli vaikea. Se lagitti niin sairaasti. Seuraavassa jaksossa mä ainakin menen siihen toiselle alueelle. Mut okei. Heippa.